Tervetuloa ihmeellisten makujen maailmaan. Täällä on tämmönen kokkipoika tekemässä banaanimunuakasta. Salainen resepti on banaania ja kananmuna ja tommonen taikinapohja siihen päälle. Sitten pannaan se kuutioksi, paistetaan ja syödään pois. Hinta on parikymmentä patia eli 50 senttiä. Pekalla on täällä tämmöset herkut. Mitä tää oikein on? No joku munakas. Omelettia, kituja ja chiliä ja... Ja on hyvä.